jonka johdossa on Sofia Soilu, Finrox Hassel Basel, ponillaan seuraavina Krista Tamminen, Reetta Sundberg, neljäntenä siis Sofia ja viidentenä Viini Koskinen. Tällä hetkellä, kun meillä on luokassa vielä 4 lähtijää jäljellä. Apollon ja Henna Maula, tuomarikylän ratsastajista, on nyt seuraavana vuorossa. Valmistautuu Vita Golden Coast Emanuel. Hennan ykkösvaiheen tulos 4 virhepistettä, aika 45-57 ja tällä tuloksella valtasi tällä hetkellä sitten 4. sijaan.